Mutta kaukoputki, se on tuo tieteellisistä instrumenteista ehkä se, joka kaikkein eniten on katalysoinut niin kuin uutta tietoa, kiihottanut ihmismieltä. Ja tämä esitelmä on kertomus kaukoputken historiasta. Aika tavalla teen rajauksia, puhun lähinnä optisista kaukoputkista ja tämän niin syrjään radiokaukoputket, röntgenkaukoputket ja gammateleskoopit ja muut sellaiset. Käyn läpi historiaa, niitä henkilöitä, jotka on niin kuin vaikuttanut merkittävästi kaukoputken kehittymiseen ja sitten tähän muitakin asioita, jotka on myötä vaikuttanut, että kaukoputkesta on tullut sellainen instrumentti, mikä se tänä päivänä on. Ja nyt on tilanne se, että ensi viikon sunnuntaina tulee kuluneeksi 403 vuotta kaukoputken syntyhetkessä. Eli silloin 2. päivä lokakuuta Hollannissa herra Lipperhöy yritti patentoida semmoisen kaukoputken, jonka hän oli laatinut. Ja kuinka ollakaan sitten siinä lähiviikkoina niin kuin pari muutakin henkilöä lähestyi patenttitoimistoa ja viranomaisia ja korkea-arvoisia henkilöitä vähän samanlaisessa asiassa. Eli kaukoputki syntyi tuolla Hollannissa vuonna 1608 syksyllä. Se, että aika moni henkilö sitten yritti omia tämän kaukoputken isyyden, ehkä kieli siitä, että jotain oli ilmassa tai että kaikki olivat kuulleet niin kuin jotain hyviä vinkkejä. Tämän enempää niin kuin tähän kaukoputken syntyyn paneudu, koska se ei taas kaukoputken historian ja etenkään kaukoputken tähtitieteellisen käytön kannalta ole merkityksellistä. He olivat keksijöitä, mutta heillä ei ole niin suurta merkitystä sitten kaukoputken myöhäisemmällä kehityksellä, vaan mennään seuraavaan vuoteen, kevääseen, maaliskuuhun, jolloin herra Galileo Galilei, matematiikan professori Italiassa, hän kuuli tästä keksinnöstä, tuli luultavasti ehkä Ranskasta tai Pariisista saanut kuulla tämmöisestä. Puhuja oli paljonkin jo siihen aikaan liikkeellä tämmöisestä. Galilei, hän oli tämmöinen niin kuin käytännön tutkija, käytännön mies, hän teki paljon kokeita, niin kuin pudotteli niitä kuulia Pisan tornista ja yritti määrittää valon nopeutta ja vieritteli vieriöitä, palloja kaukevalla tasolla ja kaikkea muuta. Ja sitten hän niin kuin saamistaan vähäisistä vihjeistä pystyi päättelemään kokeilemalla ehkä kaukoputken rakenteen ja onnistui valmistamaan kaukoputken. Ja se, että hän oli niin kuin kätevä käsistään, auttoi häntä, mutta hänellä oli myös näihin hollantilaisiin nähden niin kuin muutamia etulyöntiasemia, että siellä Italiassa, Venetsiassa osattiin valmistaa siihen aikaan parasta lasia. Näiden hollantilaisten tekijöiden niin käyttämä lasi oli huonoa, tai sitten ne käytti jotain vuorikristallia tai muuta niin kuin luonnosta saatavaa kirkasta mineraalia linssien aihioina. Hän rakensi paljon kaukoputkia, tarkkaan ottaen useita satoja kaukoputkia. Tämä kuvaa noin hyvin systemaattisesti kaukoputken optista rakennetta, mittasuhteet on täysin väärä. Ne kaukoputket, mitä hän rakensi, niissä oli tyypillisesti ehkä tuommoinen kolikon kokoinen 3-senttinen linssi silmän puolella ja että myös tämä niin objektiivilinssi oli samaa koko luokkaa, 3 senttiä. Objektiivilinssi oli tasokupera ja silmänpuoleinen linssi oli tasokovera ja nuo tasopinnat oli katsojaan päin niin kuin hänen rakenteissaan. Se, miten hän teki putkensa, niin se oli aika työläs prosessi. Siihen aikaan ei ollut rautakaupassa saatavana putkitavaraa valmiina. Hän teki putkensa tai teetti ehkä. Käytti ohuita puurimoja, jotka oli hiukan niin kuin kartiomaisiksi niin kuin höylätty. Ja sitten niistä liimasi ne kankaalle ja pyöräytti sen putkeksi liimaskasaan ja kangasta ympärille vernissaa, kangasta vernissaa. Ja näin hän sai aikaan tämmöisen suhteellisen kevyen puuputken ja samalla rakenteella teki sitten okulaarille vähän pienemmän putken tai isomman putken, että näitä putkia saattoi niin liuuttaa sisäkkäin ja tällä tavoin niin tarkentaa kuvan teräväksi. Toiminnan mies hän sitten niin myös käytti kaukoputkia. Hän katseli taivaalle. Ja jo seuraavana vuonna, noin vuoden päästä siitä, kun oli kuullut kaukoputkesta, niin kun ilmestyi hänen tämä Sidereus Nuncius,
jossa hän kuvaa, mitä oli nähnyt. Kaikkihan tiedämme, että hän näki Jupiterin kuun kraatereita. Saturnuksen ympärillä hän näki jotain niin kuin ihmeellistä. Ei kylläkään osannut sanoa vielä, mitä näki. Havaitsi, että lennonradan niin kuin tähtimaito koostuu irtonaisista tähdistä. Hänen kaukoputkensa ne oli vähän eri mittaisia ja tähän päivään on luultavasti noin 1,5 kaukoputkea jäljellä siitä, mitä Galilei aikanaan teki ja oliko jossain Milanon tai Firexen museossa. Toinen putki lienee ihan alkuperäisellä optiikalla toisesta putkesta, niin kuin toinen linssi on jälkikäteen tehty. Ne oli tuommoisia eri mittaisia, vajaa metrin mittaisia tai noin metrin mittaisia putkia yleisimmin. Näkökenttä oli hyvin kapea, koska tässä niin kuin rakenteessa, missä on kovera silmälinssi, niin se rajoittaa näkökentän hyvin pieneksi. Galilein putkessa se oli 1/4 astetta suurin piirtein näkökentän halkasi. Ja sehän tarkoittaa sitä, että hän näki kuusta noin suurin piirtein puolet kuun halkasijalmitassa. Mutta sen verran tarkkoja oli, että hän näki Venuksen vaiheet. Linssin valonkeräyskyky ei ollut vielä kovin ihmeellinen pienistä linssistä johtuen ja lasilaadusta, jossa oli kuplia, se oli vihertävää kumminkin, vaikka olikin parasta saatavilla olevaa. Mutta hän ehkä näki noin 3-4 magnituudia himmeämpiä tähtiä kuin paljaalla silmällä. Sitten tämmöinen pieni sivujuonne, että Englannissa oli herra Harriot, ja myöhemmissä tutkimuksissa on sitten niin kuin selvinnyt, että hänkin jo hyvin varhaisessa vaiheessa rakenteli kaukoputkia, teki hyvin tarkkoja havaintoja kuusta. Ne havainnot, mitä Galilei teki kuusta, ne oli vaan tuommoisia luonnoksenomaisia, että yksityiskohdat eivät mitenkään täsmänneet, mutta ne niin kuin kuvaili kuun niin kraaterirakennetta. Herra Harriot, hänellä ei ollut niinku suhteita, suosittelijoita, mainetta ja hän jäi vähän tämmöiseksi sivujuonteeksi. Mennään seuraavaan henkilöön ja taas mennään vuosi eteenpäin siitä, kun Galilei oli julkaissut nämä ensimmäiset kirjoitelmansa. Herra Johannes Kepler, hän kuuli Galilein keksimästä kaukoputkesta. Ja kuka oli herra Kepler? Vuonna 1599 Tycho Brahe oli kutsunut tämän nuoren silloisen matemaatikon niin kuin käsittelemään omia havaintoja, joita hän oli siellä Hollannissa tehnyt. Ja Brahehan oli silloin Prahassa, olikohan ruhtinas jotakin niin kuin hoviastronomina tai jotain tällaista myös. Ja herra Kepler oli jo ollut kiinnostunut niin optiikasta. Vuodesta noin 1900 lähtien silloin niin tapahtui auringon pimennys. Ja hän oli sitä niin Grazissa nykyisen silloisenkin Itävallan alueella katsomassa. Kesällä hän oli pystynyt semmoisen ison teltan sinne ja siellä katossa oli sitten pieni reikä, josta auringon kuva heijastui varjostimelle. Ja siinä hän sitten seurasi sitä pimennyksen kehitystä niin kuin tämmöisellä kamera obscuralla, neulan reikäkameralla ja teki havaintoja siitä, että minkä kokoinen on se auringonkuva ja kuun varjon koko. Ja sitten niin kuin näistä hän totesi, että niin kuin ei ihan täsmännyt se, että aurinko olisi samankokoinen kuin kuun läpimitaltaan niin tästä varjokuvasta pääteltynä. Ja tästä niin kuin pienestä ihmeellisestä asiasta hän niin sitten rupesi perehtymään optiikan asioihin. Ensimmäisen niin kuin julkaisun optiikasta Kepler teki vuonna 1604. Tämä Paralipomeena, joka on ensimmäinen niin kuin hänen tekemä optiikan teos. Tämä oli niin kuin ensimmäinen kerta melkein, kun optiikkaan tuotiin jotain uutta. Että tähän asti niin kuin optiikka oli ollut sitä, mitä Archimedes aikoinaan noin 350 vuotta ennen ajanlaskun alkua oli optiikasta kirjoittanut. Että tämä oli ensimmäinen askel niin kuin, kuvata näitä fysikaalisia asioita. Sitten niin kuin,
hänen seuraava merkittävä julkaisu oli tämä Astronomia Nova vuodelta 1609. Tycho Brahe, hän kuoli siinä, oliko 1601 tai jotain niillä nurkilla, ja Kepler sitten jatkoi näiden havaintojen käsittelyä, ja tässä Astronomia Novassa hän niin kuin julkaisi näistä Keplerin liikelaistaan 2 ensimmäistä, eli se, että planeetat kiertää aurinkoa ellipsiradoilla ja sitten, että niiden pyyhkimät alueet on niin samankokoisia, tarkoittaa sitä, että auringon lähellä se planeetta kiertää vähän nopeammalla nopeudella ja sitten kauempana hitaammin. Se 3. liikelaki, joka sitten taas kertoo näiden se nyt nopeuksien, isoakselien, potenssien suhteesta, niin se oli sitten paljon myöhäisempää tuotantoa, oliko 10 vuotta myöhemmin. Mutta hän jatkoi optiikan tutkiskelua. Ja vuonna 1900-1611 ilmestyi tämä Dioptrike. Tämä on ensimmäinen modernin optiikan kirja. Siinä on useita satoja sivuja, lukuisia lukuja. Hän niin selitti peilejä, linssejä, kehittämänsä kaukoputken muunnosta, josta hetken päästä muutama sana. Siinä hän niin hyvin pitkään tässä kirjassa yritti myös niin selvittää, että mikä on taittumislaki tai mitä lakia valon taittuminen noudattaa silloin, kun se kohtaa 5 rajapinnan. Hän käytti 10 sivuja niin tämän asian tutkiskeluun, mutta hän ei löytänyt sitä lakia, joka hallitsee valon taittumista. Keplerin tuommoinen lahja kaukoputkelle jälkipolville on hänen keksimä positiivinen okulaari, joka on ihan yksinkertainen tasokupera-linssi. Sillä on se etu, että siinä on huomattavasti suurempi näkökenttä kuin Galilei käyttämässä negatiivisessa linssissä. Haittapuolena taas se, että kuva on nurinpäin. Myös niin se on laadullisesti, sillä saadaan parempi kuva kuin tuollaisella vastaavan kokoisella Galilein okulaarilla. Kaukoputken kehittäminen sitten niin on kiinni useista seikoista. On tämä teoria, jolla niin hallitaan se, että minkälainen optinen rakenne pitää olla. Sitten on niin lasilaadun kehittäminen. Ja tässä teoriassa merkittävä henkilö on herra Snellius, joka ensimmäisenä niin matemaattisesti pystyy selvittämään se, että miten valo taittuu rajapinnassa. Hän oli hyvin nuorena kuollut tutkija ja taittumislaki julkaistiin vasta hyvin kauan sitten niin hänen kuolemansa jälkeen vuonna 1662. Hän keksi sen vuonna 1621. Ehkä se, että hän ei julkaissut sitä silloin, johtuu siitä, että 30-vuotinen sota oli alkanut silloin muutama vuotta aikaisemmin 1618 suurin piirtein. Eli tämä taittumislaki, joka on niin kaiken optiikan suunnittelun kannalta erinomaisen tärkeä, niin se kertoo siitä, että miten valo taittuu, ja siinä taittuminen riippuu niin vastakkaisten ainekertosten niin taitekertoimien sineistä. Tämä on kaikille niin koululaisille tuttu asia tietysti. Tämä on siis erittäin merkittävä teoreettinen saavutus. Tämä on ehkä ensimmäinen niin fysikaalinen ilmiö, joka pystyttiin noin matemaattisesti selittämään, laskemaan ja määrittämään niin tapahtuman lopputulos. Toki siihen aikaan myös muutamat muut henkilöt tutkivat samoja asioita ja tätä myös geometrisesti, oliko se tämä herra Harrison pystyi myös geometrisesti niin kuin tämän taittumislain niin selvittämään. Ja erittäin niin merkittävä oli myös herra Fermat panos optiikkaan siihen, että valo etenee aina niin kuin lyhintä mahdollista aikareittiä. Herra Fermathan oli tunnettu matemaatikko, hänellä paljon muitakin saavutuksia matematiikan alueella. Ja jotta taas niin kun osattaisiin laskea linssejä, niin pitää mainita herra Cavalieri,
Ja hän ensimmäisenä pystyi selvittämään, että mikä on niin linssin polttoväli. Eli Galilei, hän niin kuin osasi tehdä kaukoputkia, mutta hän ei välttämättä optiikasta ymmärtänyt mitään. Ne piirrokset, mitä hän kirjoissaan julkaisuissa käytti, niin ne on semmoisia hyvin sekavia ja ne eivät niin kuin kuvaa niin kuin todellista valon käyttäytymistä. Kepler pääsi eteenpäin, mutta hänkään ei vielä niin kuin olisi pystynyt selittämään, niin kuin, miten polttoväli muodostuu linssin kaadevuussäteistä. No ne, jotka vähänkin tietää linssin polttovälistä, niin ihmettelee, että tuolla ei vaikka esiinny taitekertoimen arvo, joka yleensä N:llä merkitään. Ja se johtuu käytännössä siitä, että siihen aikaan kaikki käyttökelpoinen lasi oli sellaista, että sen taitekerroin oli koko lailla tarkoin 1,5, ja jos se sijoitetaan siihen oikeaan kaavaan, niin päästään niin tuohon formulaan. Mutta kuitenkin hän pystyi tuon kaavan noin teoreettisesti päättelemään. Ja ne kaukoputket, joita tehtiin silloin 1700-luvulla, ne oli jo 100 vuotta sen kaukoputken keksimisen jälkeen niin tuommoisia hyvin tyypillisiä niin kuin merirosvokaukoputkia, eli sisäkkäisiä putkia. Ne oli hyvin pitkiä rakenteeltaan, ei ollut pitkiä yhtenäisiä putkia, niin sen takia se tehtiin tuommoisesta teleskooppirakenteesta myös, niin kuin, jotta se mahtuisi pieneen tilaan. Ja usein on näissä vanhoissa kaukoputkissa semmoinen niin kuin jännittävä ominaisuus, että se putki on sieltä okulaaripäästään paksumpi kuin objektiivipäästä. Nämä on niin luultavasti jo semmoisia ihan oikean näköisiä kaukoputkia. Ja pieni maininta herra Francesco Maria Grimaldi. Hän oli hyvin niin kuin lahjakas matemaatikko, mutta hän oli se henkilö, joka toi kaukoputkin rakentajien tietoisuuteen käsitteen diffraktio, alan diffraktio. Hän niin kuin ensimmäisenä kuvaili tätä optiikan ilmiötä. Ei kylläkään niin kuin kovinkaan pystynyt selittämään, mistä se johtui, mutta havaitsi sen ja niin kuin osasi käsitellä. Puhutaan vähän sitten niin kuin näistä havaitsijoistakin, jotka käytti kaukoputkia. Eli silloin niin kuin kaukoputken alkuvaiheessa suurin käyttö oli tietysti joku tuommoinen sotilaallinen käyttö, 30-vuotinen sota oli niin kuin iso kaukoputkien käyttö, ja sitten niin kuin tähtihavaintoja ei siihen aikaan vielä kovinkaan laajasti oltu tehty, että tähtitiedehän yleensä se palveli niin siihen aikaan ajan niin kuin mittausta, merenkulkua, sään ennustamista, sitten niin vuoksi-ilmiöitä ja tämmöisiä asioita. Semmoista puhdasta tähtitiedettä, sitä hyvin vähän niin kuin harrastettiin, mutta Johannes Hevel tai Hevelius, siihen aikaan niin kuin monilla sukunimillä samat herrat kulki. Hän oli niin kuin merkittävä havaitsija 1600-luvulla korjaan. Ja hänen niin kuin tämä kuukartastonsa oli aivan erinomainen. Niin siihen aikaan ne kaukoputket ne oli aika pienikokoisia. Syy selviää myöhemmin. Eli linssi oli tuommoinen 5 senttiä halkasijaltaan, polttovälit pitkiä. Tuossa nyt on hyvin tyypillinen putki, mutta tukeva jalus, niin kuin huomaatte, raskastekoinen. Joitakin asteikkoja, sillä voi korkeuskulman tuosta määrittää. Ja mitä kaikkea muuta mahdettiin nähdä silloin jo 1600-luvulla. Tässä on vielä sitten niin ihan autenttisia sen aikaisia putkia Münchenissä Deutsches Museumin kokoelmissa. Ja tuossa on aika vehkuliratkaisu, koska polttovälit oli pitkiä, jouduttiin tekemään pitkiä rakentajia. Ja tässä niin sitten pitkä putki korvattiin sillä, että tuolla oli tuommoisen sopivan painon ja pallonivelen varassa objektiivi ja sitten jännitetty naru suuntasi sen niin kuin oikein sillä, että optinen linja oli kohti katsojan okulaaria ja sitten okulaari oli tuolla omassa telineessään. Ja sitten tämmöisellä patilasysteemillä tuota objektiivia nostettiin ja laskettiin aina sopivaan niin kuin altitudiin osoittamaan.
Ja taas näistä optisista lainalaisuuksista johtuu, että jos haluttiin niin kuin objektiivin läpimittaa kasvattaa, mikä tarkoitti sitä, että saadaan niin kuin himmeämpiä tähtiä näkyviin, nähdään tarkemmin yksityiskohtia, niin sitä pidemmäksi piti tuo kaukoputken polttoväli, objektiivin polttoväli tehdä. Ja niin sitten niin pisimmillään ne oli 10 metriä, 3-40 metrin välissä pahimmillaan. Ja sitten siinä käytettiin tuommoisia hyvin pitkiä rakenteita. Oli rimoja, siellä oli tuommoisia tukirenkaita, takiloitua sitten, kaupungit tietysti osasi tuommoisia rakentaa äärimmäisen niin kuin hankalakäyttöisiä. Siinä tarvittiin niin kuin useita miehiä hoitamaan tuota ja varmasti kohteen seuranta oli hyvin työlästä. Ja näkökentät arvatenkin tuollaisella hyvin kapeita kohteen löytäminen ei ollut kovin helppoa, mutta silti näilläkin saatiin hyviä havaintoja aikaan. Merkittäviä niin tieteellisiä keksintöjä, jotka taas sitten generoi uusia kysymyksiä ja tarvetta entistä suuremmille kaukoputkille. Herra Huygens oli myös teoreetikko. Oli hyvin niin taitava kaukoputkien rakentaja. Ja mitä hän sai aikaan? Hänellä oli tuommoinen pitkapulttavälinen putki. Hän löysi Saturnuksen puun titaniin. Ja ensimmäistä kertaa sitten niin saatiin Saturnuksesta oikea mielikuva, että siinä on rengas ympärillä. Että jo Galilei oli nähnyt sellaiset pienet korvakkeet ympärillä, mutta hän ei ollut pystynyt vielä hahmottamaan, että mistä tarkkaan ottaen on kyse. Ja aikaa myöten sitten hän sai vielä isompia putkia, 8 metriä polttoväliä, mutta edelleen 6 senttiä, eli semmoinen pienen harrastajaputken objektiivikoko. Hän näki yksityiskohtia Marsista ja pystyi määrittämään jo hyvinkin tarkoin Marsin pyörähdysajan. Ja tuossa niin kun mä laskin, että silloin vuonna 1959 syksyllä, kun hän niin kun näitä Mars-havaintoja teki, niin tietokone kertoi, että 17 kulmasekuntia oli silloin Marsin halkaisija, että aika hyvä saavutus. Ja hänen aikaansaannoksensa on tämä Huygens-sokulaari, jota vielä tänäkin päivänä käytetään, ja tämä oli niin kuin takavuosina niin kuin mikroskoopeissa ihan pääsääntöisesti käytetty okulaarirakenne. 2 niin kuin tasokuperaa linssiä, joilla on niin kuin keskinäiset polttovälit sopivassa suhteessa ja keskinäinen etäisyys sopiva. Sillä saadaan niin kuin ihan käypä optinen korjaus, laaja näkökenttä. Se nelinkertaisti näkökenttä siihen aikaisempaan Keplerin tekemään yksinkertaiseen niin kuin yksilinssiseen okulaariin nähden. Ollaan vielä hetki 1600-luvun loppupuolella. Herra Cassini, jonka nimen taas kaikki muistamme sitten niin kuin Saturnuksen renkaista. Hänellä oli todella pitkiä putkia, sitten tuommoisia 10 metrien mittaisia. Löydettiin lisää niin kuin puita Saturnuksen ympärillä. Ja hän oli sitten, näki tämän Saturnuksen renkaissa olevan jaon, jota ennen niin raoksi kutsuttiin myös. Ja hän näki myös Jupiterin punaisen pilkun, ja sitä kautta niin hän pystyi määrittämään 1684 Jupiterinkin pyörähdysajan. Ja sitten vähän olen maininnut jo aikaisemmin tässä muutaman kerran, että jos halutaan niin objektiivin kokoa kasvattaa, niin sitten pitää aivan valtavasti kasvattaa tuota polttoväliä. Ja tässä on taulukoitu vähän sitä objektiivin halkaisijaa millimetreinä. Eli jos meillä halutaan nyt 13-senttinen objektiivi, niin silloin pitäisi olla 30 metriä polttoväliä. Eli kaukoputket oli siihen aikaan tämmöiset yksilinssiset kaukoputket hyvin niin kuin epäkäytännöllisiä. Ja se johtuu siitä, että yksilinssisellä kaukoputkella on tämmöisiä optisia rajoituksia. Niitä on muutama kappale. Ensinnäkin yksinkertainen linssi, niin silloin pallooperaatiota tarkoittaa sitä, että linssin reunalta tulevat säteet ne taittuu eri kohtaan kuin
sieltä keskialueelta, eli reunat tulevat käytännössä taittuu vähän lähemmäksi objektiivia. Sitten toinen on värivirhe, eli valo hajoaa väreihin, kun se kohtaa tämmöisen niin kuin viiston rajapinnan. Ja käytännössä sitten silloin 1600-luvulla, vielä 1700-luvulla hyvin pitkälle oli tämä lasin laatu. Eli se lasimassa ei ole taitekertoimeltaan niin kuin homogeenista, vaan siellä on juomuja, siellä saattaa olla roskia, ilmakuplia ja ihan tuommoista pientä kidemmäistä muodostumaa. Johtuu siitä, että lasin tekeminen ei ole suinkaan mitään helppoa ja etenkään siihen aikaan. Lasia lämmitetään, tai lasia valmistettaessa lämmitetään niitä, kuumennetaan niitä aineita. Siinä on kvartsi, hiekkaa, soodaa, potaskaa ja tämmöisiä aineita. Ja sitten se kuuma lasimassa, siinä ne osa-aineista niitä käyttäytyy eri tavalla, ne saattaa hiljalleen haihtua, kiehua. Ja ennen kaikkea tämmöinen kuuma sula lasimassa, se on hyvin niin kuin kemiallisesti niin kuin ärähkää ainetta, hyvin emäksistä, se liuottaa sitä ympärillä tai sitä sulatusastia ja siitä sulatusastiasta liukenee näitä ainesosia siihen lasimassaan ja sitä pitää hämmentää niin kuin sopivasti, jotta niin tämä lasimassa niin kuin sekoittuisi hyvin ja pysyisi optisesti tasalaatuisena ja myös sitten se lasimassa niin kuin, kun sitä ruvetaan niin tekemään tai jäähdyttämään, niin se jäähdyttämisen pitää tapahtua hitaasti, jotta siihen lasimassaan ei jäisi jännityksiä. Ja koska ne jännitykset saa aikaan, se lasi saattaa rikkoutua. Ja myös siinä on se hankaluus, että jos siihen jää jännityksiä, niin sen lasin optisen ominaisuudet häiriintyy. Jännityksenalaisessa lasissa ne taitekertoimet vaihtelee ja siellä on niin sanottua kahtaistaittovuutta ja muita ilmiöitä. Ja ihan mikä tahansa niin kuin tietyn polttovälinen linssi ei ole optimaalinen, vaan linssillä pitää olla myös sellainen sopiva muoto ja se on kutakuinkin tonhenkinen, tuossa on liioiteltu, mutta se etupinta on aika kaareva ja takimmainen pinta, joka on niin katsojaan päin, niin se on melko suora. Eli tämä niin kuin näistä alkuajan yksilinssisistä linssikaukoputkista ja sitten hypätään vähän niin kuin peilikaukoputkien historiaan. Ja mennään 1600-luvun jälkipuoliskolle. Vuonna 1663 pappis henkilö James Gregory Ritti, hän kuvaili kaukoputken, joka perustuu peileihin, kahteen peiliin. Koverapeili, joka keräisi valoa, ja sitten pienempi koverapeili, joka niin kuin heijastaisi sen kuvatasolle sitten. Eli ihan niin kuin nykyään puhutaan Gregory kaukoputkissa. Se mitä hän teki, hän niin kuin esitti tämmöisen teoreettisen ajatuksen. Hän ei missään vaiheessa yrittänyt niin kuin realisoida tätä, eikä siihen aikaan kukaan mukaan. Se niin kuin oli tämmöinen teoreettinen ajatus. Ja lähes samoihin aikoihin oli 5 vuotta myöhemmin nyt kuuluisa matemaatikko, fyysikko ja kaikkea muuta. Hän teki ensimmäisen peilikaukon. Se oli hyvin vaatimaton, 3,5 senttiä oli peilin halkasia ja polttoväli tuommoinen reilu 15 senttiä, pahviputki tai semmoinen vernissolla ja muilla aineilla vahvistettu terä. Sillä ehkä ei kovin paljon näkynyt, mutta se oli ensimmäinen niin kuin peilikaukko, joka valmistettiin. Mutta sitten niin kuin muutama vuotta myöhemmin hän sitten tammikuussa 72 teki vähän isomman putken, 5 senttiä peilin halkasia, 20 senttiä polttoväliä. Hän esitti tämän sitten niin kuin Royal Societylle ja se kaukoputki otettiin ystävällisesti vastaan ja Newton valittiin sitten niin kuin yhdistykseen myös jäseneksi. Siellä hän sitten vaikutti hyvin pitkään ja oli sen presidenttinä aikanaan. Tämä oli semmoinen putki, siinä oli niin kuin yksinkertainen okulaari, apupeili ja nämä optiset osat peili ja se apupeili, ne oli tehty metallista, spekulum nimisestä metalliseoksesta, jossa on niin kuparia ja tinaa. Mä en muista nyt suhde olla niin, että 4 atomia
kuparia ja 1 atomi tinaa ja sitten jotain niin kuin pientä alkemiaa, sinne pantiin arseenia ja ehkä hopeaa niin muutama ripaus, jolla oli sitten olevina jotain vaikutuksia. Mutta kumminkin tämä on semmoinen metalliseos, että 2 tämmöistä pehmeää ainetta, kun ne sulatetaan yhteen, siitä tulee semmoinen varsin hyvin heijastava. Se heijastaa ehkä 50% valosta niin kuin sen jälkeen, kun sitä on hiottu ja kiilotettu. Haittapuolena on, että se sitten himmenee aikaa myöten ilman vaikutuksesta, että tuleeko sitten jotain oksidoitumista tai sulfitoitumista, en tiedä. Mutta kumminkin kävi niin, että nyt teki ensimmäisen niin kuin joltisenkin niin kuin sellaisen niin kuin peilikaukuputken, jolla jotain niin kuin saattoi nähdä. Että se mitä hän näki, siitä ei ole juuri mitään tietoa ja ei paljon spekulaatioitakaan. Että sitä ei varmaankaan niin kuin silleen paljon katsottu. Ja siellä Royal Societyssä se pantiin sitten vitriiniin ja se on kai vieläkin olemassa. Tuossa on sitten niin semmoinen replikajäljitelmä, joita niin kuin aikoinaan on tehty. Siitä originaaliputkista mä en ole nähnyt niin kuvaa missään. No, nyt hän teki niin kuin myös optiikan alalla paljon tutkimusta. Ja hän myös pohdiskeli sitä, että pystyisikö tekemään linssiputken, jolla voisi niin kuin tätä värivirhettä ja muita kuvausvirheitä pienentää. Ja hän teki, ei tässä vaan, että muussakin tarkoituksessa valolla kokeita. Hän niin kuin prismoilla hajotti valoa spektriksi ja sitten niin kuin siitä spektristä otti jonkun pienen näytteen ja sen ajoi taas toisen prismon läpi. Ja totesi, että valkoinen valo koostuu niin kuin erivärisistä niin kuin valoalkioista. Ja sitten taas, että sen jälkeen kun sieltä jonkun värin erottaa, niin se ei enää ole niin kuin jaettavissa. Ja näiden kokeiden perusteella hän sitten niin kuin teki tämmöisen virheellisen päätöksen, että ei ole niin kuin tehtävissä niin kuin semmoista optista yhdistelmää, jossa värivirhe olisi korjattu. En selitä tarkemmin, mutta johtuu siitä, että hänellä oli niin kuin aika huonolaatuisia prismoja käytössään ja myös, että hän teki kokeensa vähän hätäisesti ja myös sitten, että niiden siihen aikaan saatavien lasien niin kuin optinen variaatiovalikoima oli aika suppea kumminkin. Eli jos hänellä olisi ollut riittävän niin kuin erilaisia optisia lasilaatuja, niin hän ehkä olisi päässyt toiseen näköiseen lopputulokseen ja saattanut keksiä sitten tuon akromaattisen linssin. No Newtonilla on kyllä paljon muita asioita sitten tähtitieteen alalla, liikelait ja myös hän sitten niin kehitti hyvin voimakkaasti differentiaalilaskentaa ja sitä kautta sitten ainakin päästään taivaan mekaniikkaan niin matemaattisesti kiinni ja pystytään laskemaan niitä asioita. Myös niin kuin näillä niin kuin matemaattisilla apuneuvoilla pystytään niin kuin optisia laskelmia niin kuin nopeuttamaan. Mutta edelleen ollaan niin kuin samoissa ajoissa siinä niin kuin jälkipuoliskon viimeisen neljänneksen vaiheilla. Ja herra Cassegrain, hän taas julkaisi oman peilikonstruktion, joka oli melko lailla samannäköinen tuo kuin se herra Gregorin muutama vuotta aikaisemmin tekevä, paitsi että siinä tämä pienempi peili, josta valo heijastuu sinne kuvatasolle, niin se oli kupera. Tämäkin oli taas semmoinen, että sitä ei pahemmin yritetty tehdä, koska se olisi ollut mekaanisesti, optisesti hyvin vaikea niin tehdä. Se, että jo nyt on niillä oli suuria vaikeuksia tehdä sitä koveraa peiliä, niin se oli jo semmoinen, niin kuin, tai siis tämä tekemisen vaikeus oli tämmöinen jo hankala homma siihen aikaan. Nyt käytti jo pikiä siinä kiillotuksessa, niin kuin nykypäivän harrastajatkin peilejä hioissaan. Ja nyt on myös tiesi sen, että jotta tämmöinen kovera peili tekisi oikean kuvauksen, niin se peilin pitää olla paraboloidimuodoltaan. Mutta sitten kumminkin meni 50 vuotta tässä Newtonin peilistä ennen kuin saatiin ensimmäinen kunnollinen peiliteleskooppi aikaan. Se oli 15-senttinen peilikauppapuhti John Hadley. Siinä oli noin 1,5 metrin polttoväli, tuommoinen puuputki ja nykypäivän harrastajasilmissä erinomaisen niin käyttökelpoinen jalusta, katsimutaalinen systeemi, niin kuin sanottaisiin.
Ja hän sitten niin kuin tämä, oliko Edmund Halley siihen aikaan jo Astronomer Royal, hän niin kuin sai tämän putken tutkittavaksi ja todettiin aivan erinomaiseksi. Kesti 200 kertaa suurennusta, Jupiterin kuuden varjo, Saturnuksen renkaan jako ja jopa Saturnuksen kuun varjo näkyi tällä putkella. Eli vasta 50 vuotta ensimmäisen peilikaukoputken jälkeen niin saatiin kunnollinen, upea peilikaukoputki. Ja siitä sitten alkaakin peilikaukoputken niin kehitys. Mutta minä hyppään taas hetkeksi linssikaukoputken. Mennään 50 vuotta eteenpäin 1700-luvun niin ensimmäiselle kolmannekselle. Englantilainen, lontolainen herra Cesar Hall tai Hall, en tiedä tarkkaa lausuntaa. Hän teki niin kuin ensimmäisen akromaattisen linssin. Hän ei itse sitä hionut, mutta hän oli tehnyt optisia kokeiluja ja sitten niin kuin sen perusteella niin kuin pystyi päättelemään, että mitenköhän ehkä saataisiin aikaan niin linssiä. Hän sitten teetti niin kuin optikoilla silmälasin valmistajilla näitä linssejä, joilla hän sitten kokeili ja pikkuhiljaa pääsi niin linssiin, jossa värivirhe oli melkoisen hyvin korjattu. Mainittakoon, että silmälasin hiontataito oli jostain 1200-luvun ihan loppuvuosita, että pienenä sivujuonteena. Mutta herra H.K. hän ei nyt jäänyt kovin merkittäväksi akromaattilinssien tekijäksi, vaan ensimmäinen niin merkittävä henkilö, joka rakensi akromaattisia linssiputkia, oli herra Dollond, lontoolainen myös. Hän tunnetaan sitten herra Dollond vanhempana. Hän kehitti tätä akromaattia. Hän teki ne itse, tai hänen pajansa teki ne itse. Hän oli hyvin niin kuin tunnettu, laadukas tekijä, teki myös monennäköisiä muita kaukoputkia. Tuossa hänen valmistama luultavasti Gregory-tyyppinen kaukoputki edelleen siellä Deutsches Museumin kokoelmissa. Olen kuvannut sen. Ja hänen poikansa sitten Peter, joka eli hyvin korkeaan ikään, niin hän sitten vielä jatkoi tätä akromaattien valmistusta. Ja silloin kun 1700-luku niin päättyi, niin oltiin saatu tuommoisia noin 5-tuumaisia varsin hyvälaatuisia akromaatteja aikaan. Eli akromaattihan on linssi, jossa on niin korjattu aika hyvin jo väripoikkeama, pallopoikkeama ja muut optiset kuvaushyödykkeet. Ongelma tai se, mikä teki niin kuin hankalaksi isompien tekemiseen, että akromaattilinssissähän on kahta eri lasilaatua. Niin kruunulasia, se etumainen kuperakomponentti ja covera on piilasia, ja tämä piilasin valmistus on aika niin kuin hankala homma, että se on vaikea saada niin kuin siitä optisesti tasalaatuista. Sillä on niin kuin tämmöisiä kemiallisia ja muita ominaisuuksia, jotka tekee sen hankalaksi. Se on taas sitten noita sen aikaisia niin kuin peilikaukoputkia pääosa. Ja ihan muutamalla sanalla se, että miltä se akromaatti näyttää. Kaikki varmaan tietääkin, eli siinä on kupera, kruunulasi ja sitten tuo piilasi, glass on covera. Ja se näyttää suurin piirtein tuolta, että tuo etumainen on lähes symmetrinen kupera ja sitten tuo taaempi komponentti ja tuollainen takaa hyvin niin kuin tasopintainen. Eli tämmöisiä oli 200 vuotta sitten akromaattilinssejä. Kaukoputken niin mekaaniseen historiaan sitten liittyy aika kiinteästi herra Ramsden. Hän oli niin kuin taitava projektirakentaja. Hän kehitti instrumenttien rakennustaitoa, brittiläinen henkilö. Hän oli perfektionisti. Hän teki paljon niin kuin observatorioihin niin kuin instrumentteja, juuri tämmöisiä niin kuin ohikulkulaitteita ja muita tarkkoja niin kuin kulmaa mittaavia laitteita. Hänelle oli tyypillistä niin kuin erittäin pitkät toimitusajat. Hän saattoi hioa ja stilisoida laitteitaan vuosia, jopa vuosikymmeniä ennen kuin sai ne toimitetuksi. Ja hän teki aikoinaan 1773 tuommoisen niin jakolaitteen, jolla pystyttiin tekemään hyvin tarkkoja asteikkoja. Ja tarkat asteikot, ne oli aika työläitä valmistaa silloin vanhoina aikoina. Tuommoinen niin neljännesympyrän jakaminen niin asteisiin 90
tasaväliseen osaan, niin se ei ollut siihen aikaan mikään helppo juttu, että harpilla, viivottimella, geometrialla voidaan tiettyjä kulmia saada aikaa 30 astetta, 60 astetta, 45 astetta ja niitä kulmia sitten, mitä saadaan niitä puolittamalla ja yhdistelemällä näitä kulmia, mutta sitten 90 astetta se oli semmoinen, tai 90 jakaminen aika vaikea homma, ja hän sitten teki tuollaisen laitteen, joka oli vuosikymmeniä niin maailman tarkin laite. Saatettiin sitten tehdä niin tarkkoja niin asteikkokehiä. Ja yksi tuommoinen pieni merkittävä tekijä oli, että 1781 vasta opittiin messinkiä tekemään. Ja messinkihän on se, jota niin instrumenteissa sitten myöhemmin käytettiin valtarakenne-metallina. Aikaisemmin ne oli sitten pronssia tai jotain muita seoksia. Ja sinkkihan on hyvin yleinen niin kuin metalli maaperässä, mutta vasta niin tislausmenetelmäkin kehitettiin vasta tuossa 1700-luvun alkupuoliskolla. Mainittakoon, että tuo semmoinen asia kuin ruossumaton terä, sekään ei ole mikään kovin vanha keksintö, että se oli joskus 1900-luvun alkuvuosina, että hiukan ennen ensimmäistä maailmansotaa. Mutta jatketaan peilikauppaa. Ja Saksasta aikoinaan tuli muusikko Herschel Englantiin, ja hän niin kuin aivan oli vallan taitava niin peilien valmistaja. Hän niin katsoi taivaalle ja hän halusi nähdä enemmän ja valmisti sitten peilejä ja entistä isompia himoiksi. Ja vuonna 1974 hän teki ensimmäisen peilinsä ja sitten ihan muutama vuotta myöhemmin, 7 vuotta myöhemmin, niin hän löysi jo Uranuksen. Hän käytti niin kuin ne vähän työt, mitä Englannissa ylipäätään niin kuin kirkasta taivasta, niin taivaan katseluja. Ja tämä peili, millä niin kuin Uranus löydettiin, se oli ihan tuommoinen niin kohtuukokoisen harraste- ja kauppaputken kokoinen. Niin kuin polttoväli oli aika pitkä halkasijaan nähden, mutta tuo ihan hieno saavutus, että nykypäivänäkin tuollaisella 15-senttisellä peilillä ei tuo Uranus mikään kovin niin kuin näyttävä kohde ole, että sen erottaminen äkkiseltään niin taustataivaan vastaavan kuin kirkkauksisesta tähdestä, niin ei se mikään ihan yksiselitteinen juttu ole. Ja putket suureni sitä mukaan, kun hän myi niitä peilejä, hänellä oli sitten mahdollisuuksia rakentaa isompia ja isompia. Ne oli edelleen niitä metallipeilejä. Ja suurin oli sitten jo tuommoinen 1,20 m ja rapia. Polttoväli oli niin enemmän kuin tämä huoneen korkeus. Löydettiin lisää Saturnuksen puita ja jopa Uranuksen puito. Ja linnunradan olemuskin alkoi sitten niin kuin kirkastua selvästi. Ja ollaan päästy sitten niin kuin 1700-luvun loppuun. Ja silloin oli tilanne se kaukoputkien kohdalta se, että nuo suurimmat linssiputket oli noin 5-tuumaisia. Ja sitten taas vastaavasti peilikaukoputket halkasijaltaan 10-kertaisia, valonkeräyskyvyltään. Ei nyt ihan 100-kertaisia, mikä tulisi niin pinta-alojen suhteessa, koska peilien heijastuskyvyt ei ollut niin hirveän suuria, mutta kumminkin. Sitten alkaa taas tuommoinen uusi historiallinen vaihe, lasilaadun parantaminen, ja siinä on niin tämä ranskalais-sveitsiläinen herra Cuinat, en taaskaan tiedä oikeaan tuolla osuutetapaa. Hän kehitti niin kuin optisen lasin valmistusta. Se oli hänen intohimonsa. Ja hän sitten niin kuin, ryhtyi yhteistyöhön aikana herra Fraunhoferin kanssa, josta muutama sana myöhemmin. He niin kuin kehittivät niin kuin lasin valmistusta. Fraunhofer kehitti hiontamenetelmiä, laitekertoimen mittauksia. Hän oli erittäin taitava instrumenttien rakentaja. Ja tuosta näette, että hänkin kuoli aika nuorena, mutta kumminkin hän oli optiikan historiassa, kaukoputken historiassa niitä merkittävimpiä henkilöitä. Ja Fraunhofer oli se henkilö, joka ensimmäisenä niin kuin sitten pystyi mittaamaan optista lasia tai lasia, sen optisia ominaisuuksia hyvin tarkasti. Hän niin keksi sen, että oli toki muutkin jo aikaisemmin nähnyt, mutta auringossa on spektriviivoja. Ja Fraunhofer tajusi, että ne on niin kuin absoluuttisia
semmoisia merkkiviivoja aallon pituudelle. Ja siellä on muutamia semmoisia hyvin selkeitä viivoja, ja hän sitten antoi niille kirjan tunnuksia. Ja teki sitten erinäköisistä lasilaaduista, joita hän sitten valoi siellä puinaan kanssa. Ja itsekseen tuollaisia prismoja ja niitä mittaili. Ja tässä on niitä Fraunhoferin käyttämiä prismoja, joilla hän sitten pystyi mittaamaan niin lasin taitekertoimia. Ja hän osasi myös sitten, niin kun hän tiesi taitekertoimet, hän pystyi myös laskemaan, että minkälainen linssi on tai minkälainen on linssin niin kuin, kuvauskyky, mihinkä se valo viime kädessä sitten niin kuin linssin läpi kulkiessaan niin kuin joutuu. Ja hän niin kuin kehitti myös menetelmiä, millä niin kuin sitten tätä laskelman avulla saatua tietoa voidaan käyttää niin kuin paremman version tekemiseen. Hän oli taitava instrumenttirakentaja. Tässä on se putki, jolla tuo Neptunus aikoinaan löydettiin. Tämä on näytillä kanssa siellä Deutsches Museumissa. Hienoa rakennettu. Tuossa on niin Okula, että erinomaisen kaunista messinkityötä, joka on säilynyt niin lähes 200 vuotta. Tuossa on isoja messinkiosia, mutta se ei suinkaan tarkoita sitä, että hän olisi saanut kaupasta tuommoista isoa messinkiputkea, vaan nuo osat ne on tehty semmoisista pienistä, kapeista suikaleista, ehkä 4 senttiä leveä ja 20 senttiä pitkiä. Ja sitten nämä palat, en tiedä onko ne tehty valssaamalla, nuijimalla ja silittämällä, niin ne on juotettu yhteen. Sen jälkeen ne on sitten niin taivutettu jonkun puuturnan päälle ja juotettu niin putkeksi. Ja sen jälkeen niin sitten kun on tämmöinen karkeahko putki, niin sen putken läpi on pakotettu semmoinen kartiomainen puuturna, joka on pikkasen venyttänyt sitä messinkiputkea ja samalla niin kuin pyöristänyt sen. Ja sitten niin kuin vähän isommalla tuurnalla venytetty putki on sillä, että se saadaan haluttuun halkaisijaan. Edelleen tässä on näitä kaunista instrumenttirakennusta. Palataan peiliputkiin, Englantiin. Herra Parson, Rossen 3. jaarli. Hän oli tämmöinen tieteestä innostunut britti. Hänellä oli niin kuin varallisuutta. Ja hän rakensi sitten, niin kuin, tai rakennutti peilikauppaputkia. Suurin hänen peilinsä oli sitten 1,8 metriä halkasi, jota metallipeili valmistui 1800-luvun puolivälissä. Ja tämä oli niin kuin sitten yli 60 vuotta suurin kauppaputki maailmassa. Ja mitä hän näki? Messier 51, jonka harrastet kaikki tietävät olevan tuolla melkein senitissä niin syysiltoina. Hän näki sen spiraalirakenteen ja myös sen pienen kirkkaan seuralaisen tuolla yläoikealla. Eli sillä oli jo aikamoinen valonkeräys hänen putkellaan. Herra Lassell, hän nyt ei ole niin kovin tunnettu henkilö, mutta hän rakensi 1,2 metrisen putken. Ja tämä oli ensimmäinen, jossa oli ekvatoriaalinen pystytys. Eli siinä niin toinen akseli osoitti kohti taivaan napaa. Tämä oli semmoinen, joka käytettiin tuolla Maltalla ja katseltiin niin kuin niitä tähtitaivaan kohteita, jotka oli hiukan etelämpänä ja joita ei täältä niin kuin Englannista Brittein saarilta päässyt näkemään. Ja hänkin teki sitten niin kuin ihan merkittäviä havaintoja tuossa. Ja sitten niin kuin vielä viimeisenä metallipeiliputkena oli tämä Melbournen putki. Herschel ja muutama muu henkilö oli sitä mieltä, että ja Herschel vanhempi oli käynyt kai tuolla Etelä-Afrikassa aikoinaan katsomassa niin kuin taivasta ja todennut siellä eteläisellä taivaanpuoliskolla aivan niin kuin paljon mielenkiintoista nähtävää. Ja sitten niin kuin täällä Euroopassa syntyi ajatus, että pitää saada eteläiselle pallonpuoliskolle myös kauppaputki. Ja siinä mielessä sitten niin kuin rakennettiin tämmöinen 1,2 metrinen Newtonin tai Cassegrainin toimiva putki, joka valmistui 1868. Siinä on englantilaiseksi pystytykseksi kutsuttu tämä jalusterakenne. Ja tämä oli tuo viimeinen merkittävä iso
peilikaukoputki, jossa oli metallista valmistettu peili. Mutta silloin kun tämä peili valmistui, niin se oli ehkä jo vähän ajastaan jäljestä. Ollaan siinä toissa vuosisadan niin jälkipuoliskolla. Silloin siellä Ranskanmaalla opittiin tekemään niin kuin isoja lasiaihioita, jotka oli aika laadukkaita, ennen kuin se piilasin niin kuin valmistustekniikka kehittyi. Ja niitä ruvettiin tekemään isokokoisia linssikaukoputkia. Niillä linssikaukoputilla oli siihen aikaan se etu, että nämä peilit, metallipeilit, ne niin kuin aikaa myöten tummuivat ja ne vaati melkein vuosittain tapahtuvaa uudelleen kiillotusta, joka oli aika työläs operaatio. Ja tässä on sitten niin kuin hiukan listaa siitä, että minkä kokoisia peilejä tai linssiputkia valmistettiin. Ja huomataan, että siellä aika paljon niin valmistettiin tuonne Yhdysvaltoihin putkia, että siellä sen jälkeen kun sisällissota oli päättynyt 1865 oli sitten ehkä semmoista henkistä krapulaa ja sitten niin kuin pantiin tähän ajatusta tämmöisen hengenviljelylle ja siellä oli sitten varakkaita mesenaatteja, jotka sitten rahoitti putkia. Ja myös ehkä sitten siihen aikaan amerikkalaisia niin kuin patriootteja niin kuin harmitti se asia, että siihen aikaan hienoin observatorio oli jossain tuolla suunnassa Pulkovassa Venäjän maalla, joka oli niin kuin amerikkalaisten mielessä niin kuin täysin niin barbaarivaltio. Tuossa on sitten vielä lisää putkia ja tuossa toiseksi viimeisenä on tämä Jerkkesi-putki. Se on suurin linssikaukoputki, joka on olemassa vähän yli metrin. Alkaisi jäänyt peili 20 metriä polttoväliin ja valmistui silloin niin 1800-luvun lopulla. Ja siihen taas sitten päättyi tämän ehkä suurten linssikaukoputkiem kukoistuskausi sille. Tuossa vuonna 1856 samanaikaisesti melkein niin kuin kaksi herraa Steinheil ja Foucault keksi menetelmä, miten lasin pinnalle voidaan niin kuin ohut, heijastava hopeakerros niin pinnottaa kemiallisesti. Ja tämä oli merkittävä edistysaskel sitten peilikaukoputken niin valmistuksessa. Tämä lasinhionta tunnettiin jo. Peilikaukoputken lasina saatettiin käyttää niin kuin jotain niin kuin sangen halpaa, helposti valmistettavaa lasilaatua. Sillä ei ole lainkaan niin suuria vaatimuksia kuin sillä optisella lasilla, jota käytetään niin kuin linssikaukoputissa. Ja myös tämä hopiointi, se on semmoinen hyvin nopea operaatio. Se voidaan uusia niin kuin ihan muutamassa hetkessä päivä pari siihen työhön. Kaikki ne vaihtoineen, niin se on sillä hoidettu. Riippuu vähän siitä, että minkälainen on ilmasto, niin ehkä pari kertaa vuodessa tämmöinen hopiointi piti uusia. Herra Foucaulthan oli hyvin niin monitoiminen mies, hän keksi monia asioita. Tämä Foucaultin heiluri, jolla voidaan niin todistaa, että maapallo pyörii, pyörävirrat, gyroskooppi. Kaikki harrastajat, jotka on tehneet peilikaukoputkia, tuntee Foucaultin mittausmenetelmän ja samaten Foucault mittasi myös valon nopeutta ja hän pääsi hyvin niin kuin tarkkaan lopputulokseen, muistaakseni ihan muutaman, oliko 6 promillen päähän oikeasta arvosta mittauksillaan. Tuossa on vielä herra Foucaultin tekemä pieni neliskanttiseen laatikkoon laadittu matkakaukoputki. Jehtävä kapistus. No niin, sitten voittikin uusi aika. Vuonna 1839 herra Drake, hän otti ensimmäisen valokuvan kuussa. Siihen asti kaikki kaukoputket oli ollut semmoisia, että vaan okulaarin katsottiin, mutta nyt alkoi uusi aika. Ei tosin aivan heti, sillä tähän aikaan kun hän otti tämän kuvan, niin käytettiin niin sanottuja märkälevyjä. Tarkoitti sitä, että se valoherkkä emulsio, jota kuvatessa käytettiin, se jouduttiin valmistamaan siinä niin kuin kameran ääressä ja sitten saman tien niin kuin valottamaan ja kehittämään. Eli siinä ei niin ollut vielä mahdollisuutta etukäteen tehdä sitä valoherkkää emulsiota. Vasta 70-luvun lopulla
71 kehitettiin niin sanottu kuivalevy, jossa tämä valoherkkä emulsio oli valettu lasilevylle ja sitä saatettiin jonkin aikaa säilyttää. Ja vielä kesti muutamia vuosia ennen kuin 1879 saatiin niin kaupalliseen levitykseen tämmöinen kuivalevy. Ja herra, joka tätä ryppäsi markkinoimaan, oli George Eastman. Kodak oli yritys. Sitten tehtiin niin kuin, herra Rossen peili oli niin kuin suurin kaukoputkipeili vuodesta 1847 ja sitten ruvettiin tekemään niin kuin isompia peilikaukoputkia näistä lasipeileistä. Wilsonille tehtiin kai 60-tuumainen peili ja sitten tuossa ensimmäisen maailmansodan aikaan 1917 saatiin aikaan 100-tuumainen 2,5 metrin pitkällä peilillä varustettu kaukoputki. Ja tämä oli semmoinen, tuossa englanninkielisessä tekstissä mainitaan aika temperamenttinen. Tämä oli tehty semmoisesta vihreästä lasista, ranskalaisesta lasista, samaa lasia, jota käytettiin viinipulloissa. Tämä ei ole kovin kauniin näköinen, siinä on semmoisia ilmakuplia, se on valettu useassa eri erässä tämä lasimassa siihen, koska sitä lasia tarvittiin paljon, se ei niin kuin yhteen niin kuin tämmöiseen sulatusvannaan mahtunut se tarvittava lasimäärä. Ja tällä lasilla on se huono puoli, että sillä on aika iso lämpölaajenemiskerroin, joka tarkoittaa sitä, että jos lämpötila muuttuu, peilin niin kuin lämpötila eri osissa on erilainen, niin se peilin optinen muoto muuttuu. Ja juuri niin kuin tämän takia se ei ehkä kaikkein suurimpia vaatimuksia täyttänyt, mutta tällä putkella kumminkin tehtiin niin kuin merkittäviä havaintoja. Herra Hubble oli merkittävin niistä henkilöistä ja tämän putken avulla sitten niin kuin punasiirtymän kautta päästiin käsiksi niin kuin, kosmoksen niin kuin mittasuhteisiin. Saatiin selville, että kaukana olevat galaksit loittonevat vähän nopeammin kuin nuo lähellä olevat. Laajeneva maailmankaikkeus. Mutta sitten niin kuin mieli teki vähän isompaa putkia ja parempaa kaukoputkia. Tähän nyt tapahtui. No, kumminkin niin kuin... Luultavasti loppu sähkö. Jaha. Sinne ei takaisin sähkö. Saako siinä sähköä vähän vaivalla? Voimme jatkaa. No niin, silloin 1830-luvun alussa, kun alettiin hiljalleen toipua siitä suuresta lamasta, niin tuli ajatus tehdä isompi kaukoputki ja niinpä sitten niin saatiin rahoitus 200-tuumaiselle 5-metriselle peiliputkelle. Alkujaan oli tarkoitus, että se kaukoputkipeili tehdään niin kuin kvartsilasista, jolloin erinomaisena etuna se, että sillä on äärimmäisen pieni lämpölaajenemiskerroin, eli se ei niin kuin häiriinny lämpötilan muutoksista. General Electric yritti valaa semmoista 5-metristä aiheutta niin kuin turhaan rahaa paloi sikäläisen aikaa, oliko se 600 000 dollaria, mikä oli hirveän iso raha, ottaen huomioon, että koko kaukoputken alkuperäinen budjetti oli $2 miljoonaa. Oliko sinun käyttäjäni osa julkisia sitä, menee se itsestään. No niin, mutta sitten siitä ei tullut mitään. Sen jälkeen tuli uusi yrittäjä, Corning lasifirma, ja siihen aikaan suht uutta keksintöä, porosilikaattilasia, Pyrexia, sitä samaa lasia, mitä on näissä keittiössä käytettävissä lasiastioissa, kahvikeittimien niin kuin lasiastioissa. Niin siitä päätettiin sitten tämä peili. Toisella niin valuyrityksellä tämä peilin palaminen, joka onnistui. Tuossa näkyy se peili. Se on niin aika paksu, mutta siinä kuultaa läpi tuommoisia vaaleita alueita. Ne on semmoisia niin onttoja, se on tuommoinen hunajakennurakenni tavallaan, tai miksi sitä nyt kutsuisikin. Tätä alettiin valmistaa silloin 30-luvun alkupuolella, mutta sitten niin kuin
prosessi oli aika hidas ja vuonna 1941 alkoi ensimmäinen maailmansota kesällä, niin kun tämä peilin valmistus keskeytettiin, niin koko laboratorio pantiin kiinni, missä sitä valmistettiin. Vuonna 1945 syksyllä niin kun jatkettiin uudestaan, niin kun tuli uudet henkilöt tekemään. Peili valmistui pari vuotta myöhemmin, 1947. Saatiin kaukoputki suurin piirtein kasaan ja sen jälkeen tätä putkia vielä pari vuotta stilisoitiin ja sitten vuonna 1949 niin se saatiin käyttökuntoon ja avaruus. Tässä on niin kaukoputki rakennettu. Siinä on paljon uusia hienoja oivalluksia niin putken tai peilin ripustuksessa, jotka tukee sitä peiliä, ettei se vääntyile peilin niin suuntauksen muuttuessa. Ja tuossa on sitten niin valmis putki. Vielä toisen kuvan. Siinä niin vasemmanpuoleisessa kuvassa näkyy tuo apupeili, apupeilipaikka, jossa herra Hubble tekee. Hän oli ensimmäinen henkilö, joka teki havaintoja. Oikeassa kuvassa on niin siellä olevan webbikameran kuva niin otettu ihan eilen niin sieltä. Päiväsaikaa siellä on valoa, mutta yöllä webbikamera näyttää melko mustaa. Se on käytössä. Ja samaten sinne Palomariin sitten niin tehtiin tuommoinen metrinen Smith-kaukoputki, Smith-rakenne, jossa niin on aika iso kuvakenttä korjattu tuollaisella korjauslasilla. Tällä kaukoputkella sillä saadaan hyvin iso kuvakenttä 6x6 astetta. Ja jos en ihan väärin muista, niin Urrusan puheenjohtaja Tapio Markkanen on ollut tuolla putkella ottamassa kuvia joskus nuorempana henkilönä. Tämmöinen mielikuva minulla on. Tämä niin 5 metrin putken valmistaminen, se oli semmoinen oikein niin iso kansallinen show silloin aikoina. No, silloin sitten 1950-luvun jälkipuoliskolla Neuvostoliitolla yhti hyvin. Oli Sputnik ja oli itsetuntoa ja niinpä sitten päätettiin, että kyllä meidän pitää saada myös maailman suurin kaupungki. Ja vuonna 1959 sitten niin keskuskomitean päätöksillä ruvettiin niin suunnittelemaan isoa kaupungkia. Päätettiin, että tehdään 6-metrinen putki. Ja sitten niin haettiin niin paikkaa putkelle ja siinä katsottiin niin toistakymmentä eri seutua ja sitten tämä päätettiin tuonne Kaukasusvuoristoon niin sijoittaa tämä putki noin 2000 kilometriä Moskovasta. Ja tämä putki valmistui noin 1975, sitten pari vuotta myöhemmin niin se otettiin ihan virallisesti käyttöön. Siinä tänne läntiseen maailmaan aika vähän on niin siitä putkesta tullut tietoa. Silloin heti alkuvaiheessa ilmeni, että siinä on jotain ongelmia. Siinä pääpeilissä oli niin ongelmia, pahoja naarmuja, ilmakuplia, jotka oli ihan siinä lasin pinnassa ja niitä oltiin jouduttu peittämään ja vastaamaan pois. Ja myös tuo ongelma oli se, että se oli massiivinen peili. Se oli semmoista samanlaista lasia massaltaan tuo Palomarin peili, mutta tuo kokonsa takia se oli hyvin niin kuin herkkä lämpötilan muutoksille. Jos niin kuin pari astetta oli lämpötila erilainen ulkona sisällä, niin se oli aika onnetonta sen kanssa katsominen. Ja myös se paikka oli ei kovin sopiva niin kuin tuollaiselle isolle kaupunkiputkelle, että se vietiin sinne, koska näissä paremmissa paikoissa se infrastruktuuri olisi ollut vielä huonompi. Sitten niin siihen valmistettiin isompi tai parempi peili, jossa oli nämä ainakin optiset virheet tai pinta oli parempi ja myös myöhemmin tullut juttua, että sinne valmistettiin myös peili, joka olisi tämmöisestä lähes lasilaadusta, joka ei juurikaan niin lämpö laajene. Sillä putkella on ollut varmaan rahoitusvaikeuksia tässä Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen. Siellä tehdään niin semmoista tutkimusta, missä niin tämän putken suuresta valonkeräyskyvystä on hyötyä, eli spektroskopia ja tämän näköisiä asioita. No sitten 70-luvulla lähti niin paljon muitakin niin tämmöisiä kaukoputkiprojekteja liikkeelle, isoja putkia.
uutta valmistustekniikkaa. Peilit ei ollutkaan uusissa putkissa enää semmoisia massiivisia, vaan ne oli tämmöisistä ehkä kuuskulmaisista osapeileistä koostuneita, ja joita sitten yhdisteltiin, jotta saatiin isompi peili. Ja yksi oli tämä Kekkin kaukoputki. Siinä on niin kuin noin 10 metristä peiliä, jotka just koostuu tämmöisistä heksagonaalisegmenteistä. Se valmistui tuossa 90-luvun jälkipuoliskolla. Suurin kaukoputki, jossa on tämmöinen niin kuin ihan yhtälaisia oleva peili, on tämä Japanin Subaru-kaukoputki Havaijilla. Se on ollut nyt siellä vähän reilu 10 vuotta käytössä. Into toimii näkyvällä ja infrapunaisella alueella. Ja sitten, en tiedä onko tämä enää ihan ajan tasalla oleva tietoa, mutta Kanarialla on tämä iso kaukoputki, jossa on niin 10,4 metriä. Eli samaa koko luokkaa olevia kaukoputkia on useita kyllä maailmalla. Ja myös niin erittäin isoja hiikareita, eli 8,4 metriä 2 peiliä Arizonassa. Sitten uusi semmoinen apuneuvo oli interferometria, mitä kehitettiin tuossa ihan 10-20 vuotta sitten. Eli kaukoputken erotuskykyä rajoittaa se peilin koko. Mitä isompi peili, sen parempi erotuskyky. Ja monethan on kuullut, että käytetään niin radioalueella interferometria, että on radioteleskooppi tuolla jossain metsähopissa vaikka ja sitten toinen jossain toisella puolella maailmaa. Ja kun näiden niin signaalit yhdistetään, niin voidaan niin syntetisoida semmoinen kuva, joka vastaisi suurin piirtein niin kaukoputkia, jonka peilin tai havaitsevan antennin läpimitta on sitä samaa suuruusluokkaa kuin näiden kaukoputkien tai teleskooppien etäisyysten radioteleskooppien. Optisella alueella tämä nyt ei ole ihan niin helppoa, että radioalueella, tai jotta me voidaan niin kuin yhdistää interferometrisesti kuvaa, niin meidän täytyy tietää siitä tulevasta aaltoilusta amplituudi ja vaihe. Ja jos on radioaalloista kyse, niin se voidaan nauhoittaa, mutta valossa ei sitä vaiheinformaatio saa niin kuin talteen, vaan se valo pitää niin kuin reaaliaikaisesti yhdistää ja silloin niin rakenteet menee aika hankaliksi. Eli sen matka, mitä valo kulkee kaukoputkesta siihen niin, tähdestä kaukoputken kautta siihen niin kuin okulaariin tai siihen kuvatasolle, sen pitää olla yhtä pitkä kummassakin haarassa, jos me käytetään 2 tai useampaa kaukoputkia. Ja se taas edellyttää aika monimutkaisia rakenteita, jotta niin kun saadaan nämä valotiet yhtä pitkiksi ja pystytään kompensoimaan niin maan pyörimisliike. Siellä on sellaisia liikkuvia peilejä ja muuta. Toinen nykyään hyvin suuresti maan päällä käytetty apuneuvo on tämä adaptiivinen optiikka, joka on niin viime vuosina tullut kuvan mukaan. Tällä näillä vanhoillakin kaukoputkilla, jotka oli ilmastollisesti huonoissa olosuhteissa tai ei täydellisissä, niin pystytään niin parantamaan kuvan laatua. Siellä on niin semmoinen ohut peili, jonka pintaa pystytään niin hiukan muuttamaan, sen pinnan muotoa deformoimaan sitä peiliä. Ja jos meillä on siellä joku referenssitähti, katsotaan, että minkä näköiseksi se kuva leviää ja sitten niin suoritetaan siihen poikkeuttavaan peiliin niin semmoinen vastakkaissuuntainen muutos, niin saadaan ne valosäteet sitten niin keskittymään samaan pisteeseen paljon tarkemmin. Ja tässä nyt on tuommoinen tyypillinen kuva siitä, että miten hyvin niin ahtaasta kaksoistähdestä niin saadaan niin kuvaa tarkennettua tämmöisellä adaptiivisella optiikalla. Sitten vielä muutama kaukoputki. Jo tuossa 40-luvun lopuilla niin Amerikassa herra Spitzerille niin tuli ajatus, että pitää saada kaukoputki tuonne taivaalle. Tämä oli jo vanhempikin ajatus, kyllä herra Loder aikoinaan esitti samaa. Ja miksi taivaalle avaruuteen kiertämään? Siellä niin ei ole ilmakehän rajoituksia, siellä on aina pimeätä, siellä ei sada. Ja ennen kaikkea siellä niin päästään katsomaan aallonpituuksia, joita niin maan ilmakehä ei päästä lävitse. Ja niinpä sitten tuossa 90 vuonna saatiin tämä avaruusteleskooppi Hubble taivaalle niin monien viivästyksien jälkeen.
jälkeen ja siitä tehtiin tuommoinen hyvin niin kuin modulaarinen laite, että sinne voidaan viedä uutta instrumenttia. Silloin 70-luvulla, kun tätä ruvettiin suunnittelemaan, silloin vasta niin kun tuli nämä CCD-kamerat kuvaan mukaan. Silloin jo nähtiin, että laitteet kehittyi ja tehtiin tästä avaruuskauppaputkesta semmoinen, että sinne voidaan niin kuin huoltolentojen yhteydessä viedä sitten aina niin uusinta tekniikkaa käyttäviä instrumentteja. Kaukoputkessa, tässä avaruuskaukoputkessa, siellä on mahdollisuus 4-5 instrumenttia käyttää niin vuoron perään tai rinnakkain. Ja nyt kauppaputki on ollut hiukan toistakymmentä vuotta taivaalla. Sitä huollettiin, korjattiin ja revisioitiin viidellä eri huoltolennolla. Ja nyt on muutama vuosi siitä viimeisestä lennosta kulunut ja sitä nyt käytetään niin kauan, kun se siellä taivaalla pysyy, että se hiljalleen tulee sieltä alaspäin ja aikanaan tuhoutuu. Samaten myös niin hiukkassäteily ja muu, niin niitä detektoreita, mitä siellä on, niin kuluttaa ja lisää signaalikohinosuhdetta ja myös elektroniikka sitten vanhenee. Mutta se on vielä varsin hyvässä toimintakunnossa ja useita vuosia pitäisi toimia. Sitten vielä pieni katsaus tulevaisuuteen. Tämä avaruusteleskooppi, joka nyt kiertää, niin se oli aika matalalla kiertoradalla, noin 600 kilometriä maanpinnasta. Ja se suunniteltiin semmoiseksi, että sitä voidaan niin kuin käydä välillä katsomassa, huomassa ja näin tehtiinkin. Nyt seuraava avaruuteen menevä teleskooppi on sitten tämä James Webb-teleskooppi. Tuossa on niin luonnollisen kokoinen malli siitä. Kiinni siinä edessä usein kuvassa. Tämä poikkeaa siitä Hubblesta siinä mielessä, että tämä toimii ainoastaan infrapuna-alueella. Ja siinä on tuommoinen heksagonaali, hyvin iso peili, 6 metriä, 7 metriä halkasijaltaan. Ja tämä on semmoinen peiliputki, että se viedään tuonne kauas Lagrange-pisteeseen, mitä miljoona tai runsaat kilometriä. Tämä on semmoinen putki, että sitä ei sitten huoleta, että se menee sinne ja toimii siellä sitten niin oman elinikänsä. Tuossa on sitten tähän mittakaava, että miltä se näyttää tuo peilin koko, eli sillä on huomattavasti parempi valonkeräyskyky tällä Hubblella. Se toimii infrapuna-alueella, näkee hyvin syvälle niin avaruuteen. Sillä voi valottaa pitkiä aikoja, näkee sinne niin pölyn taakse. Ja mitenkä sitten tuommoinen hirveän iso kauppaputki saadaan niin avaruuteen, vaikka raketit on aika pieniä, niin se suurin piirtein pannaan peili rullalle ja kauppaputki teleskooppi rullalle ja tuonne avaruusaluksen kartioon. Ja sen pitäisi sitten, oliko alkuperäinen suunnitelma 2 vuoden päästä lähteä taivaalle, mutta luultavasti siihen tulee viivästyksiä, niin kuin on tapana näissä avaruushankkeissa. Saa nähdä, mitä tästä tulee. No niin, mä oon tässä nyt reilun tunnin puhunut kaukoputkista ja minä kiitän teitä ja tuossa on vielä tämä sponsorin nimi, joka mun muistitin, kun on minulle lahjoittanut tähän täyttää. Kiitoksia. Niin, jos on kysyttävää, niin yritän vastata. Kuinka leveä tuo Webbin infrapuna-alue on? En pysty sanomaan. Mutta jos siinä on kultapeili, niin eikö se ole pitkälle heijasta, mutta mä en tiedä minkä näköisiä detektoreja siinä on. Nämä asiat on semmoisia, näitä löytää hyvin tuolta internetistä, jos haluaa. Niillä on omat kotisivunsa. Et mä en olen varmaan nähnyt, mutta ei ole pannut merkille. Kuinka Israelin Teknofokuksessa valmistuu? Mä olen muutaman akromaattilinssin tehnyt ja jonkun 20-senttisen aikoina johonkin tutkimuslaitteeseen. Sitten tuo Tuukkasen Markus on tehnyt noita vähän isompia peilejä, puolimetrisiä peiliputkia. Ja onko muutama harrastajakin tehnyt semmoisia. Ja tuolla Mikkelin suunnalla on tällä hetkellä harrastaja, joka hioo 60-senttistä peiliä. Mutta
aika vähin on nykyään käynyt tuo peilinteon harrastaminen, että ei niitä kovin montaa vuodessa valmisteta. Et silloin joskus 70-luvun lopulla, 80-luvulla se oli aivan toista, kun ei saanut vielä noita kiinalaisia edullisia putkia. Mutta kyllä on muutama sellainen harrastaja, joka pitää niin kunnia-asiana siitä, että putki on itse tehtyjä jalustoja. Joku on todella niin hyvälaatuisia putkia saanut aikaan. Paulan Savia, jonka putki oli tuolla kesätapahtumassa nähtävänä. Ja ehkä jotain putkia tulee nyt tuonne ensi viikonloppuna DS-tapaamiseenkin Tähtikalliolla Arkiapällä. Näin, jos ei muuta, niin minä toivotan teille oikein hyvää syksyä ja tähtikekkaita öitä ja menestystä, niin kuin Pekkonen on tuonne tänne esitelmässä sarjalla muuta. Nämä on melkein niitä ainoita yhdistyksiä, mitä ne muilla perusteella esitellä toimii. Hieno hakemus.